Tiedätkö, mistä tämä herra on tunnettu? Poikabändi kuin One Direction. One Direction. Se on One Direction. Direction. One Direction. Noni, One Direction. Noni. Ennen kaikkea mä tykkään näistä. Täällä on makea tämmöisiä isoja valokuvia. Myöskin niin kuin tarina siitä, että mistä tämä Harry Styles on niin kuin lähtenyt. Eli tämä poikabändi on lopettanut ja sitten se on siitä lähtenyt soolouralle. Tässä on ilmeisesti tämä bändi. Elokuva Tähti on myöskin. Niin te voisitte vähän sivistää meitä vanhempia ihmisiä siitä, että mistä tämä herra on ennen kaikkea teille tunnettu tai tuttu. Ja seuraatteko te häntä esimerkiksi somessa? Siellä taitaa olla aikamoinen määrä seuraajia, luin vaan jostain täältä. Ja nyt on siis tosiaan tällainen kirja, eli jos haluaa vaikka pukinkonttiin tilata, tai siis toivoa joulupukilta. Niin sit voi toivoa tällaista kirjaa. Tai sit kerrotte mulle, tai kerrotte myös mulle, kuinka toi oikeasti laustaa toi Harry Styles on sinne päin, mutta One Direction. One Direction.